Airikainen saakin vetopaikka, pitää vedon matalana ja rebound menee maaliin. Kyllä, se ottaa sen verran kosketusta siitä GFT-pelaajasta, että näin Kampuksen Dynamo siirtyy 1-0 johtoinen. Maalintekijä on 9, Heidi Räsänen. Avaa pelin Saana Vestolalle ja sitten mennään ohi. Ja jälleen ottaa sieltä kosketuksen ja menee maaliin 2-0. Ja tämä taidetaan merkitä kyllä omaksi maaliksi. Sieltä jälleen kerran Heidi Malkki tuli hyvillä. Laura Toivonen on siinä ainakin. Ja Toivonen vetää. Ja vetää hyvin ja vetää maalin. Sieltä tulee kolmas maali etukulmasta, menee sisään suoraan vapaa potkusta nopeasti. Jader hakee itse vetopaikkaa, loistavasti puolustetaan tuo. Siinä Saada Vestola puolustaa ja nyt on Jaderillä paikka. Ja Jader tekee maalin, sieltä se vai tulee se avausmaali. Daniela Jader hyvin nerokkaasti chippaa tuosta. Laura Toivonen siinä vetäjänä, kulmapotku, pikkusen reilut 3 minuuttia. Ja nyt lähtee vasurilta veto ja se on neljäs maalintekijä, 21, Maiju Horkka. Olipa loistava